Jos palataan vielä tuohon SJK-otteluun, niin minkälaiset ajatukset sulla on siitä tällä hetkellä? No ei, kyllähän siinä oli paljon asioita, mistä meidän pitää oppia taas ja toivottavasti saadaan oppia ja opitaan niistä asioista, mitä siinä pelissä tuli. Että kyllä se oli niinku semmoinen hyvä herätys mun mielestä sitten taas, että sit kun niinku rupeaa niinku oikeasti tosi pelit lähenee, niin mitä se sitten niinku tulee todennäköisesti olemaan, niin mun mielestä toi oli niinku ehkä niinku ensimmäinen semmoinen peli, että tota se tulee olemaan. Yeah. Well, I think we lost that game, but I think we did actually well. I think it's one of the better games we played in the last part of the game. I think we did a lot of things that we worked on in the training quite good. And I think it was an encouraging game from the team, I think. Okay, and how has the training week been? I think it's been excited like past couple of days because it's getting closer to the start of the league and you see guys start to throw a bit more energy, a bit more happy, and I think some maybe a bit more relaxed, and it seems excited in the not only the training but in the training room also. No ei, tässä nyt ihan perustekemistä koko ajan, että tietysti niin kuin purettu matsiin ja palauteltu siitä eka ja sitten nyt sitten taas valmistaudutaan lauantain peliin. Ja mikäs tunnelma tuo joukkueessa on nyt, kun kausi lähestyy? No kyllä mä luulen, että niin pikkuhiljaa rupeaa ajatukset olemaan siellä. Kyllä sieltä nyt se oikeasti on jo lähellä. Mutta tietysti tässä nyt vielä mennään niin sanotusti kuin viikko kerrallaan. Että tässä on nyt vielä yksi treenimatsi edessä ja se pelataan tuohon ja valmistaudutaan siihen. Ja sitten mä luulen, että niin kuin maanantaista eteenpäin, niin sitten se fokus alkaa olemaan siinä sarja-avauksessa. Yeah, it's been really, I think most of the guys can't wait. Myself also, we haven't played Vegas League so long time. And for most of the guys also, it's their first Vegas League game for most of them, because most I think have been playing lower divisions in the past couple of years. So it's not only excited for me, but most of them I think they're all waiting. And you're playing against FF Yara on Saturday. What do you expect from the game? Yeah, I think expect positive stuff, you know, things we need to improve on from the last game and things we need to work on before the start of the season. So I'm expecting like really positive stuff from the guys, and I'm sure most of them will show, like, you know, because now it's quite difficult. I don't know who is going to start, the coach is going to start. So I think it's right positive for most of the guys show really good, like, should I say this now? Really good like spirit and really good like qualities that they actually have. No kyllä mä odotan siitä niinku hyvä matsi. Tietysti Jaro on ollut hyvässä kevätvireessä ja tietysti toi osoitti se, että ykköskapi he voitti tos noin ja sillä niinku varmasti tulee olemaan niinku ykkösen kovimpia joukkueita ja on saanut niinku talven aikana hyviä liigatason vahvistuksia joukkueeseen. Kyllä sit tulee hyvä mittari kyllä meille, että niin kuin missä mennään. Ja sitten vielä, että kuinka tärkeä tämä hyvä kenraaliottelu on? Niin, miten se nyt menee? Monesti sanotaan, että huono kenraali tietää hyvää, mutta lähinnä nyt tärkeä on tietysti se, että niin kuin nyt päästään pelaamaan taas että on se koko ajan se, että kerran hyvä rytmi päällä, että joka viikko pelataan ja että saadaan se. Ja vielä tietysti vähän haetaan ja kokeillaan ja pelaajia haetaan semmoista pelivirettä, että kyllähän me tarvitaan semmoista herkkyyttä ja muuta, mitä nyt on harjoittelua kevennetty ja muuta. Että se, että missä vaiheessa se rupeaa näkyyn tuossa kentällä, niin sitä tietysti koko ajan tuossa tarkkaillaan muuta. Että miten se jalka niin kuin rupeaa liikkumaan. Että kyllä esimerkiksi vielä Seinäjoella niin vähän oli vielä tukkosen näköistä tuo liike, mutta pikkuhiljaa se sieltä löytyy varmaan. It's
it's really important we can finish a good practice game before the season starts, just to build confidence in the group. Hopefully we get a really positive result so we can build a strong positive like feeling towards the first game. Okay, and thank you and good luck for the weekend. Thank you.